loppu. Kauankohan tää on ollut loppu? Elikkäs... Ei tarkemmin teillä. Mikä on se pointti? Elikkä jos muutetaan nää kaikki, Joo. niin riittääks rahat? Kyllä. Elikkä... Factory YouTube money. Vittu. Klikakkaa vaan sub for sub. Saa päivärahat kuntoon. Likettäkää et saa ES lisää. Fuck. Share. Shade. Joo. Kaupas on ES muun muassa. Tänä. Jolo. Jumala. Elikkäs ei nyt haluta Jonnella liikaa, niin otetaan tällainen vaan. Ed Skitso. Light. Ei. Tää käy vielä hitaasti pois sen luota. No, Jää puree. Ois skitsa. energiajuomamaistelublogi. Elikkäs tehosport. Nausta. Helmeen. Helmi juo. Suosikki. Meidän vanha sponsori. Mäkin oon tykännyt aina juo vettä, mikä on vasta ihan paska. Muistan kun meidän vanha Vovi-sponsori toi Thunder Energy. Meillä on Rage of Thunder Kilta. Niin tässä on sitä. Tätä juotiin ihan simona silloin. Eli aika paljon. On muuten tarjouksessa. Elikkäs Thunder Energy lähtee messiin nyt. Vois kyllä ottaa itekin. Voutin kaveriksi. Saa nähdä miten mulla on rahat. Bryksille 3 ES-sää. Mä oon sit ainakin 2. Teen mä. Se rupee oleen siitä. Joo, elikkäs ES-shoppailu ohi. Todisteet kadotetaan. Ja pian striimiä. Nobody saw anything. Joo. Spiderman. Spindlemannen. Spindleman. Elikkä se opiskelijaelämä. Sponsorit vai? Elikkäs Itteni hankin tukusta 2 pissettiä paketti. Batman Jolo. estiksi nahkirmees.